Meillä jäikin viimeksi asiat kesken. Unohda nyt hänet! Hoida ensin minut! Tuliko pupu pöksyyn? Tajua nyt yksi asia. Minä olen voittamaton! Takaisin sieltä! Joker! Et pääse karkuun! Seuraan sinua vaikka maailman ääriin! Hei! Mitä? Nyt ei aseesi sinua auta. Sinä! Säästän sinut jälkiruuaksi. Ja sinä, sinä olet pääruoka. Tämän saat maksaa. Shekki on postissa, baby. Hei, mitä sinä? Ei. Minä antaudun. Hei! Sinä olet hyvä, et voi tehdä sitä! Miksen? Minulla on valta. Valta. Bensetä sanoi aina minulle, että valta tuo mukanaan myös vastuun. Tiesin, että... Ei! Mitä oikein tein? Mitä tämä puku teki? Tohtori oli oikeassa. Symbiootti ottaa hallinnan. Se täytyy saada pois. Liian myöhäistä. Puku ei suostu. Se kärsii. Tunnen sen. Miksi? Ääniaalto. Meteli tekee sen hulluksi. Miten en tajunnut? Miten en tiennyt siitä? Etkö halunnut minun tietävän heikkouttasi? Connors oli oikeassa. Pysy kaukana! Luulin haluaveni sinut, mutta en ole sellainen! En anna sinun tehdä sitä! Ei! Vihdoinkin, se on ohi. Pois täältä!